Eli täällä Amuson haastattelussa ohjaaja ja käsikirjoittaja Selma Vilhunen Tyttö nimeltä Varpo-elokuvan lehdistötilaisuudessa. Ja miten sä päädyit ohjaamaan tätä kyseistä elokuvaa? Miten mä päädyin ohjaamaan? No, mulla oli alun alkaen itselleni ihan selvää, että mä itse ohjaan tämän oman käsikirjoitukseni, että jotenkin silleen just jotenkin ihan tosi leimallisesti mun mielestä semmonen niin kuin just mun elokuva, että mä en olisi varmaan tätä kenenkään toisen käsiin antanut, että olen myös käsikirjoittanut elokuvia, jotka joku toinen on ohjannut, mutta että tää on ollut aina sillain mun jotenkin baby alusta asti. Ja tästä nyt ikään kuin tuli sitten se mun ensimmäinen pitkä näytelmä elokuva, että se ei ollut ihan mitenkään itsestään selvä asia, mutta sitten erinäiset asiat ovat sitten tässä vuosien varrella käyneet niin, että tästä ikään kuin tuli sitten se, ja hyvä niin. Joo, no mulla oli kysymyksenä, että se on ensimmäinen koko pitkä ohjaus, niin millaisia uusia haasteita pääsit kokemaan tai kohtaamaan tämän elokuvan myötä? Tämä oli niin kuin, mä oon tehnyt yhden tunnin mittaisen fiktion. Se oli jollain tavalla semmoinen niin kuin tosi rankka paikka. Että ei sitten enää, mä olin siinä saanut jo niin kuin kaikista pahimmat haasteet ehkä käydä läpi. Ja sitten kun mä selvisin siitä elokuvasta hengissä ja musta siitä tuli ihan hyvä silloin aikanaan, niin sitten tässä niin kuin, tässä ei ollut ihan niitä kaikkia, mä en tarvinnut ihan kaikkia perusasioita enää kohdata sillä lailla niin kuin luun kurkussa. Mutta sitten tää oli sillain hankkeena isompi. Tässä aika paljon liikkuvia osia, että semmoista niinku ihan semmoista kaaoksen hallintaa sit vähän eri tavalla. Ja ihan siis vaan työtunteja niinku enemmän kuin tähän astisissa duuneissa. Niin kyllä mä niinku välillä mä vaan, just kun kysytään tätä kysymystä, niin sit mun vastaus on vaan, että no tää on niinku, kun tää on pitkä, tää on pitempi kuin ne lyhyet, että tässä vaan pitää painaa enemmän duunia. Ja puskee välillä itsensäkin jopa jossain vaiheessa on silleen, että nyt pitää vaan jaksaa tehdä jokainen hetki niin kuin, silleen, niin kuin, tosi huolellisesti just siellä leikkauksen ja äänityöskentelyn niin kuin, vaiheissa varsinkin, niin pitää vaan jaksaa istua pyllyllään, niin kuin, kun se on pidempi kuin niin. aikaisemmat jutut. Joo, mainitsitkin jo, että sä oot elokuvan käsikirjoittaja myös, niin mistä lähti palo kertoa tänne elokuvan tarina? Mä kirjoitin Petri Kotvitsan kanssa 2003 käsikirjoitusta nimeltä Koti-ikävä. Ja Petri Kotvitsa sen ohjasi ja siitä prosessista oikeastaan se oli mulle tosi sellainen voimakas ja hieno prokkis kaiken kaikkiaan. Ja mä mietin silloin aika paljon sitten myös niin kuin omaa taustaani, kun siinä elokuvassa oli vähän samantyyppinen niin kuin asetelma, tämmönen yhden aikuisen ja yhden lapsen perhe. Ja silloin mä sitten, niin kun mulla tuli jotenkin niin paljon kaikkia oivalluksia siitä asetelmasta, että sit mä halusin, mulle jäi vielä into tehdä ihan oma elokuva niistä samoista teemoista käsin, mutta sitten aika erityyppinen tietenkin kuitenkin. Että tässä on niin kun semmosia omakohtaisia tuntemuksia. Ei mitään omakohtaista tarinaa, eikä kukaan henkilöhahmo, ei ole mitenkään yksi yhteen kenenkään olemassa olevan henkilön kanssa, mutta mä oon tässä käsitellyt niinku semmosia tiettyjä tunteita ja tiettyjä hetkiä, kun pienessä perheessä on voimat vähissä, miltä se voi tuntua. Ja myös sitten semmoista isän kaipuuta olen tässä käsitellyt, joka sekin on omakohtainen teema. Joo, no millainen teidän työaikataulu sitten oli? Kuinka pitkään tämä projekti on ollut sun, niinku kuulunut sun arkeesi? Tämä tipo vähän silleen periodeittain kuulu mun arkeeni ihan 10 vuoden ajalla, että mä kirjoitin ensimmäiset versiot jo 2006. Sitten tapahtui kaikenlaisia asioita välissä, et ei muita juttuja. Ja sitten aina palasin tämän pariin silleen niin kuin semmoisena jaksoina. Mutta sitten 2014 oikeastaan, niin tää on sitten kuulunut arkeeni niin kuin aika lailla jokapäiväisesti. Et 2015 etenkin sitten, niin kuin voisi sanoa, että tää on tehty 2015 ja 2000,
16 tai 1,5 vuotta semmoista niin kuin intensiivistä. Joo, no missä tämä elokuva on kuvattu ja millä perusteella nämä kuvauspaikat valittiin? Tämä on kuvattu Kontulassa, sitten Huusön ratsastuskeskuksessa tuolla Itä-Helsingissä ja sitten me ollaan kuvattu pikkusen Oulussa. Sitten tuolla vähän eri puolilla Helsinkiä ja sitten täällä niin kuin Helsingin sanotaan niin kuin tunnin säteellä Helsingistä, niin tuolla niin kuin jossain maanteillä. Jonkin verran Helsinki on näytellyt Oulua tässä elokuvassa. Siksi, että mä olisin mielelläni mennyt tavallaan aidoille tapahtumapaikoille kyllä, mutta se ei nyt ollut aikataulun puitteissa mahdollista, tai että se on aika kallista sitten lähteä kuvausryhmän kanssa niin kuin tonne pitkin Suomeen ja tälleen näin. Niin oli sitten loppujen lopuksi lopputuloksen kannalta ihan hyvä ratkaisu pysytellä vähän täällä suunnalla. Joo, ei sitä mitenkään huomannut, etteikö siellä olisi Oulu ollut missään. Niin, että ihan hyvin se Helsinki mun mielestä näyttelee Oulua ja milloin mitäkin kohtaa niin, Suomessa. Niin, kyllä. Ja sitten tässä elokuvassa mukana Jori Sjöroos ja Paula Vesalan musiikkia myös säveltämään, niin kuinka tärkeä oli saada mukaan tältä kaksikolta musiikkia? Tai miten tämä tapahtui? No se oli sellainen niin kuin aika jotenkin luonteva jatkumo, että kun musta oli ihanaa työskennellä Paulan kanssa. Että kyllä siinä vaiheessa, kun me niin kuin harjoiteltiin tätä, meillä oli harjoitusjakso, niin siinä kyllä jo kysyin tätä musiikkiasiaa, että olen aina tykännyt Paulan jotenkin meiningistä aika silleen kokonaisvaltaisesti, että mä niin kuin arvostan häntä taiteilijana ja jotenkin semmoisena, niin kuin voisi sanoa, että ajattelijana. Mä halusin vaan jatkaa, tai mä halusin tehdä hänen kanssaan niin kuin kokonaisvaltaisesti sitä duunia, että olen tykännyt hänen musiikistakin. Ja Paula sitten toi Jorin työparikseen. Et sitten kuvausten päätyttyä niin he sitten ryhtyivät niin kuin sitä musiikkia tekemään aktiivisemmin. Et niin kauan kun me kuvattiin, niin Paula oikeastaan keskittyi siihen roolin tekemiseen enemmän. Okay. Olen vaan tosi otettu, että he ottivat tämän työn vastaan. Et oli hienoa myös saada tutustua Joriin ja sitten jotenkin siihen heidän tapansa työskennellä. Ja, joo, niin arvostan tosi paljon. Okei, no poiketaan sitten myös vähän muihin aiheisiin. Niin sä pääsit vuonna 2014 lyhytelokuvalla Pitääkö mun kaikki hoitaa Oscar-ehdokkaaksi, niin miltä susta tuntui, kun sait kuulla tästä kunniasta? Sehän oli hienoa. Me oltiin meidän toimistolla ja aika sellainen karu toimisto tuolla, noin simppelit meiningit tuolla Kalasatamassa. Mutta meillä oli niinku, Kirsikkasaari oli tuonut kuohuviinipullon valmiiksi siihen, että joka tapauksessa kipistellään sitten, että hieno homma, että oli hieno, me oltiin iloisia jo siitä, kun me oltiin siellä shortlistalla. Mutta sitten me jännättiin sitä siellä Los Angelesista, sitten lähetettiin sitä lähetystä, että missä ne luki ne ehdokkaat. Mutta sitten siinä ei ollut siinä itse lähetyksessä sitä vastausta. Ja se vaan sanoi, että joo, loput ehdokkaat voitte lukea netistä osoitteesta sen. Sitten sillä on ihan tärisevin käsin, kun oltiin jo jännitetty ja pissat housussa, niin tärisevin käsin jotenkin sitä nettiosoitetta, että no mikä se oli, ja nettipätkin ja apua. Ja sitten sitten päästiin sinne ja scrollailtiin siellä niitä, että missä se on. Ja sitten me pongattiin, että siinä lukee se meidän leffan nimi on pitkä, se näkyy sieltä näin helposti, niin sittenhän alkoi vaan sen päiväinen kiljuminen ja se oli semmoista kiljumista ja Elli Toivoni ja jotenkin itki ja kiljuja. Sit se oli vaan niinku tosi hauskaa tavallaan, että se oli vaan semmonen niinku iso semmonen ilopallo poksahti. Sitten alkoi aika nopeasti soimaan puhelimet, että jotenkin nämä erilaiset mediat niinku löysivät saman uutisen nopeasti, niin ruvettiin vastailemaan kaiken maailman soittoihin jotenkin ihan pöllämystyneinä. Se oli vaan niinku tosi ilosta.
Joo, loistava tarina. No, sit sä pääsit samana vuonna myös kolmantena suomalaisena mukaan tähän Yhdysvaltain elokuva-akatemiaan, niin millainen tää pesti on ollut? Ja tuliko se yllätyksenä myös sitten? Itse asiassa ei tullut yllätyksenä, että siihen pitää ihan hakea. Ja mä hain, kun mulle sanottiin, että nyt kun olet ehdokkaana, niin kannattaa niin hakea, että nyt voit sitten, on niin todennäköistä, että saa tämän jäsenyyden. Ja minä ajattelin, että no minäpä sitten haen ja tein jonkunlaisen jonkun brosyyrin itsestäni. Sitten tuli tosiaan kesällä tuli sitten tieto, että no niin, tervetuloa jäseneksi. Ja se on käytännössä eniten ollut sitä, että mulle tulee kotiin DVD:itä ja Blu-rayta. Niin kuin nämä siis studiot lähettää ja sitten tämmöiset, no studiot ja sitten jonkunlaiset tämmöiset PR-toimistot tai tällaiset, niin lähettävät niitä edustamiaan elokuvia sitten näille jäsenille, että he niitä katsoisivat, että kun koittaa äänestämisen aika, niin he olisivat ne elokuvat nähneet ja osaisivat sitten muodostaa mielipiteitä. Ja sitten mä katson niitä parhaani mukaan, en suinkaan kyllä kaikkia, mutta parhaani mukaan niitä sitten kattelee. Ja sitten netin kautta pystyn sitten äänestämään, mutta siinä alkuvaiheessa mä pystyn äänestämään vaan mun omassa tällaisessa jaostossa, että mä oon short film and feature animation. Niin mä pystyn äänestämään vaan niistä ensin. Mutta sitten sit kun päästään pidemmälle niissä äänestyksissä, niin sitten pystyy jo äänestämään ihan kaikissa kategorioissa. Tuleeko niitä ihan kilokaupalla niitä leffoja sitten? No kyllä niitä jonkin verran tulee, joo. Mutta sitten jos asuisin Los Angelesissa, niin sitten olisi ihan semmoista, niillä on aika paljon kaikenlaista toimintaa, että se on myös semmoinen, niin kun se on tämä akatemia, niin heillä on siis kaikenlaista elokuvataiteen ympärillä tapahtuvaa erilaista toimintaa, siis ihan siis päivittäin. Ja tämä Oscar-porukkakin sitten järjestää kaikenlaisia erilaisia kohtaamisia, että jos olisi siellä, niin sitten olisi varmaan niin erilaisia mahdollisuuksia tavata kollegoita ja niin poispäin. Okei. No sitten loppuun vielä kysyisin, että mikä erityisesti tekee tästä Tyttö nimeltä Varpu-elokuvasta katsomisen arvoisen ja kelle suosittelisit tätä erityisesti? Mä erityisesti suosittelen tätä miehille ja naisille ja tytöille ja pojille. En alle 12-vuotiaille tai sanotaan en alle 9-vuotiaille, alle 12-vuotiaat vanhempien kanssa ehkä. Mutta joo, ihan erityisesti. Okei. <Okay. laughs> Ja niin mun mielestä tässä on niinku, siis jos tää elokuva ja katsoja onnistuvat kohtaamaan toisensa, mitä tietenkin toivon, niin mä uskon, että tällä on niinku semmonen, tällä elokuvalla on niinku mahdollisuus tuottaa joku semmonen tunne niinku semmosesta, että semmonen armollisuus itseä ja toista ihmistä kohtaan jotenkin lisääntyy ainakin hetkeksi. Joo, okei. Kiitos oikein paljon haastattelusta. Mun pitää viedä.